Hyvää huomenta arvoisat Järviradion kuuntelijat. Olen Erkki Turunen Kauhajoen adventtiseurakunnasta ja tänään tuon esille kokemuksia Jeesuksen lupaamasta rauhasta ja sen tuomasta ilosta ja toivosta. Raamatun mukaan Jeesuksen lupaama rauha on Jumalamme ja meidän ihmisten välisen yhteistyön tulos. Jumala tarjoaa meille anteeksi antavaa rakkauttaan ja rauhaa. Me ratkaisemme, otammeko vastaan tarjotut uuden elämän siunaukset. Jeesuksen lupaushan on, Johanneksen 14.27. Rauha minä jätän teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Vapaan elämän uutisen käännöksen mukaan jae kuuluu seuraavasti. Jätän teille lahjan, rauhan. Minun antamani rauha ei ole särkyvä, kuten maailman rauha. Älkää siis kantako huolia ja pelkoja. Jeesuksen lupaama rauha koetaan elämässämme erilaisissa tilanteissa, yllättävissäkin tilanteissa. Ollessani toivoton alkoholisti, en enää hallinnut elämääni. Eräänä päivänä yksin ollessani kuulin selvästi Jeesuksen kutsun, vaikka en tiennyt silloin, että se on Jeesuksen kutsu. Tuo ääni kuului selkeästi ja tuntui läpäisevän koko olemuksen. Tuon lempeän äänen vaikutuksesta meni vuoteelleni rukoukseen. Rukous oli kouluaikanani oppima Isä meidän -rukous. Ollessani sillä kohtaa, missä esitetään pyyntö saada synnit anteeksi. Sen pitemmälle en päässyt, kun koin ihmeellisen hengen vaikutuksen, jonka seurauksena alkoholin himoni katosi. Rakkaus Jumalan ja Raamatun kirjana heräsi elo. Myöhemmin katosi tupakkahimo ja paljon muutakin hyvää tapahtui vähitellen. Työasiat järjestyivät. Avioliiton sain Jumalan johdatuksesta, Jeesusta rakastavan neitosen kanssa ja niin edelleen. Ei turhaan Raamattu lupaa, 1 Timoteus 4:8. Jumalisuudesta on hyötyä kaikkeen, koska sillä on elämän lupaus sekä nykyisen että tulevaisuuden. Ja jakessa 9. Varma on se sana, ja kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen. Ilman Jeesusta olin matkalla helvetin tulijärveen. Synnin palkkahan on ikuinen kuolema. Luciferin Jeesuksen vastustajan vallan alaisuudessa. Nyt elämäni oli muuttunut Jumalan armosta kohti Jumalan valtakuntaa ja ikuista elämää. Minkä valtavan muutoksen Jeesuksen kutsun vastaanottaminen saakaan aikaan elämässämme kaikkialla, missä Jeesusta ei torjuta elämämme pelastajana ja siunaajana. Toinen merkittävä Jumalan rauhaa antava kokemus tapahtui vuosia myöhemmin uskovan isäni haudan äärellä. Koin selkeästi Jeesuksen lohduttavan läsnäolon ja vuotta myöhemmin sama toistui äitini haudan äärellä. Jeesus oli pyhän henkensä kautta läsnä. Koin, jos haluan olla Jeesuksen seurassa, niin hänen tulemuksensa ylösnousemuspäivänä saan tavata vanhempani uusina kirkastettuina elämänpuun luona. Kaikki vanha on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Jeesus on todellisuutta rakkaudessaan. Suomen kansakin tekee suurimman ja kauheimman erehdyksensä torjuessaan Jeesuksen pois kodeista, kouluista ja yhteiskunnastamme. Jeesuksella on valta antaa meille hyvä ja puhdas elämä. Miksi olemme valinneet kärvistellä synteihin ja kuolemaan johtavalla tiellä? Pakanallinen, Jumalan elämästä vieraantunut politiikan ja tieteen keinoin emme voi sekasortoista ja saastunutta planeettaamme pelastaa. Siihen ei ole minkäänlaista mahdollisuutta.
Luetaanpa pari Raamatun ilmoitusta. Toisen Pietarin 3:10. Mutta Herran päivä on tuleva niin kuin varas, ja silloin taivaat katoavat pauhinalla, ja alkuaineet kuumuudesta hajoavat, ja maa ja kaikki, mitä siihen on tehty, palaavat. Ja jakeessa 13. Mutta hänen lupauksensa mukaan me odotamme uusia taivaita ja uutta maata, joissa vanhurskaus asuu. Ja ilmestyskirjan luvussa 21 kerrotaan meidän tulevaisuutemme. Ja minä näin uuden taivaan ja uuden maan, sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa ovat kadonneet, eikä mertakaan enää ollut. Ja 5. Valtaistuimella istuva sanoi, katso, uudeksi minä teen kaiken. Miksi emme tunnusta avuttomuuttamme ja käänny Jeesuksen auttajamme ja luojamme puoleen? Hän on ainoa, joka voi meitä ja tahtoo meitä auttaa. Hänen auttamisvaikuttimensa on vilpitön rakkaus. Häneltä olemme saaneet ja saamme kaiken hyvän, elämän, rauhan ja uuden puhtaan maan ja maailman. Erässä vanhassa laulussakin on sana, mieti tarkoin matkamies, minne päättyy sinun ties. Lopuksi kuulemme Karin ja Väinön esittämän laulun, kun Jeesus saapuu. Oh, my God.